Me tuossa katsotaan, onko täällä jotain kysymyksiä. Niin voidaan tässä välin käydä niitä läpi, jos siellä on jotain semmoista, mistä voi tarttua kiinni. Mutta seuraava aihe on sinänsä myös mielenkiintoinen, liittyy myös aika erikoisiin ilmiöihin, luonnonilmiöihin, maanjäristykset, mitkä Turkissa on ollut. Niin Ilkka, mitä mieltä olet näistä? Maanjäristyksestä. Niin. No siis tietysti hirveä juttu niin kuin uhrien osalta, että hirveä humanitaarinen katastrofi. On yllättäen poliittisesti aralle paikalle, ja kyllä sieltä kummallisia videoita on tullut, mutta sitten on tullut myös niin kuin kovia lausuntoja Turkin ulkoministeriöstä ja sitten myöskin Romaniasta tuli senaattorilta. Kova lausunto, jota nyt vahvistetaan, että onko se käännös oikein, mutta sen käännöksen mukaan nämä olisi niin kuin kumpikin lausunut, että nämä olisi jotenkin tehtyjä tai aiheutettuja, mutta sitä tutkitaan nyt parhaillaan, että se mikä on niin kuin, tuossa katsoin just lehdistötilaisuutta, missä oli Saksan ulkoministeri Anna-Leena Baerbock ja Suomen ulkoministeri Pekka Haavisto, ja kyllä se nousi niin kuin sielläkin kysymyksenä esiin, että vaikuttaako tämä nyt, että kun maat auttaa Turkkia tässä, niin NATO-jäsenyyden niin kuin edistämiseen. Joo, se varmaan niillä on siellä mielessä. Joo, että niin kuin tämmöinen iso onnettomuus, mikä on sattunut Turkiseen, valitettava asia, ruvetaan kääntämään tuommoiseen poliittiseen tilanteeseen. Mikä tällä hetkellä pyörii aika rajusti. Mutta sä mainitsit sitä, että on ollut joissakin myös puhetta, puhutaan nyt vaikka somessa niin edelleen, että siellä olisi ollut nämä järjestöt jollain tavalla ihmisen tekemisiä. Niin Juju. Eli puhutaanko me nyt Turkin maanjäristöksestä? Joo. Tervetuloa ohjelmaan. No niin, kiitos paljon. Kyllä. Asiantuntija. Miltä se kuulostaa, jos joku on ottanut puheeksi, että olisi jollakin tavalla voinut... Tai niin itse, jollain armeijalla olisi joku tämmöinen väline tai joku tai teknologiaa, millä pystyisi aiheuttaa. No tämä on just tämä HARP, mistä on paljon foliohattu piireissä tietysti puhuttu, jonkin näköinen tämmöinen. Pitäisikö ottaa taas foliohattu päähän? No ei tarvitse, se on jo valmiiksi päässä. Totta kai, en pidä mitenkään. Minusta on tosi naivia ajatella, etteikö noilla olisi tuolla semmoista teknologiaa, mä voisin kuvitella, että ne on paljon pidemmällä, mitä me tiedetään, jos ajatellaan, että niinku asiat tuodaan aina niinku ihmisille, joku kännykkä tuodaan meille näin, niin sehän on niinku pitkän valmistuksen tullut. Se idea on aikoja sitten jo, että prototyypit on tehty ja ne on ollut olemassa jo, kunnes se saadaan oikeasti massavalmistukseen, että olisi tavallaan niinku hassua ajatella ikään kuin, että niinku se ei olisi mahdollista. Mun mielestä oikeastaan mikä kaikki on mahdollista. En sano, että se ei olisi, mutta en sano, että se olisi. Jään odottamaan. Mun mielestä on mielenkiintoista, että niin kuin Turkin ulkoministeri, kun sen sanoo, onko meillä siellä se, pistäpäs toi netti sieltä, eli se on siellä ylhäällä, just toi, ja avaa toi, ja sitten otat tuosta toi auki, ja sitten taitaa sieltä se netti sieltä lähetyksestä, että nähdään sieltä. Eli se olikin Ankaran pormestari Safari ylhäällä. Noin. Niin Ankaran pormestari epäilee ulkovaltoja. Luulen, että se oli keinotekoinen. Et sekin on niinku mielenkiintoista, että kuitenkin niinku ton tason tyyppi sanoo jotain tollasta ääneen. Niin kyllä silloin mun mielestä niinku myös niinku voi sitä foliohattua vähän sillai ravottaa sivuun, että niinku, et kyllä nekin jotain tietää tuolla varmasti, että mitä voi olla mahdollista. Plus, että siinä maanjärjestyksessähän oli mielenkiintoisia juttuja jotain, että se oli ikään kuin enemmänkin sarja pieniä järjestyksiä kuin yksi tietty maanjäristys. Yleensä tulee jonkun kahden laatan tämmöisestä, että ne liikkuu tai jotain, ja siinä on joku tietty piste yleensä, mistä se niin kuin lähtee se homma. Että tässä on ollut ikään kuin jotenkin enemmän sellainen sarja monenlaisia järjestyksiä. Plus sitten siellä on näkynyt erikoisia valoja ennen. Nämäkin on mielenkiintoista, näistä voi niin kuin... Ну, тоже ракета какая-то. Смотри, в этом доме тоже свет погас. Ёжаный рот! Ёжаный рот!
Joo, eli tuossakin näkee, että tuommoinen outo valo, sehän voihan se olla tietysti joku tietokoneella tehnyt tai jotain. Näytti mun mielestä kohtuu aidolta videolta, en osaa sanoa. Mielenkiintoista, että tuommoinen valo näkyy ennen järjestyksiä. No sitten oli tämä erikoinen pilvi, mikä siellä oli, katsotaan sekin vielä. Tämä oli CNN, tämä juttu. Aivan, tässähän oli, niin kuin oli, että sillä on tämmöinen selitys. Kaikelle on tietysti aina joku julkinen selitys, mikä tulee jostain, mutta nämä on niin kuin tosi mielenkiintoisia ilmiöitä. Että... On, ja se on vähän sama kuin kun puhuisi ilmastonmuutoksesta ilman, että puhuu ilmaston muokkauksesta. Eli se on vähän sama asia, että sun on pakko ottaa se, jos joku puhuu ilmastonmuutoksesta ilman ilmastonmuokkausta, niin tietää, että sillä on pelkkä oma agenda menossa. Siis se ilmasto on muokattu kuitenkin. Siis niin ties kuinka kauan ei, siis on myönnetty, että nämä niin pistäneet alumiinihiukkasia taivaalle koittaa heijastaa auringon. Tarja Halonen teki Open Sky-sopimuksen Suomelle, presidenttinä allekirjoitti, mikä antoi luvan tehdä täällä ilmassa kenen tahansa mitä vaan. Kuka tahansa voi tehdä Suomen ilmatilassa niin kuin, minkälaisia kokeita tahansa, mun ymmärtääkseni nimenomaan tällä Open Sky-jutulla. Ja niin vertauksena vaan siihen, että niin kuin aina kummatkin puolet mukaan. Onko mitä sitten? Mitä nyt? Mitä tarkoitat, mitä nyt? Mitä nyt seuraavaksi seurataan tämän asian osalta? Että... No ainakin tässä nyt, kun mun mielestä mielenkiintoista oli tämä, että tämä osui nimenomaan Turkkiin ja Syyriaan. Puhuitte siitä tuossa äsken justiinsa siinä, että Turkki on ollut herkälle alueelle ja Syyria. Puhuitte siitä, että USAlla on kolmasosa Syyriasta hallussa ollut pidempään ja sieltä rekkalasteittain viedään öljyä koko ajan pois niin kuin Syyriasta. Sitten kun on asetettu Syyrialle pakotteet, että USA voi viedä rauhasta ja öljyä pois, niin nämä avustuslentokoneet ei päässyt laskeutumaan Syyriaan. Ja. Eli ne ei päässyt niin kuin avustamaan. Ja nyt täällä sitten hyve signaloidaan, niin kuin, että kuinka me avustetaan. Ja meillä on niin kuin tiimit paikalla, mutta tota ei nostettu niin kuin esiin. Joo, hei. Sitten oli tämä. EU kyllä nosti ne pakotteet sitten aika nopeasti sitten pois, mutta tämä ei kuitenkin tapahtunut. Hölypölytilanne. Niin, hölypölytilanne kerkisi tapahtumaan. Sitten oli tämä, että niin kuin, mitenkään USA ja Biden, ja miten se on reagoinut tähän. Niin tämä on aika suhteellisen huvittava, jos miettii, että siellä vaan niin sanotusti pahoitellaan. Mä mietin niitä kaikkia, jotka on hehkuttanut Bidenia niin kuin nyt, niin kuin tavallaan ennen kuin hänestä tuli presidentti ja kaikki, koko sitä yleisöä. Niin mä mietin sillä tavalla, että monikohan on niin kuin nostanut jo käden pystyyn ja todennut, että meni väärä arpa, niin kuin tuli otettua. Siis jos ei ole nostanut kättä pystyyn, niin sitten on niin kuin pidemmän luokan tämmöinen myöntämisongelma itse kanssa niin kuin asioista, että niin, kuin, niin paljon todellisuuden tulee. Todellisuuden kieltäminen. Oliko meillä joku video Bidenista? Siis meillä oli Bidenista, joo, no tämä liittyy siihen edelliseen tähän UFO- tai Kiina-hommaan, mutta puhuttiin Bidenista, niin tässä se video suomalaisesti, ennen kuin laitetaan se, niin pieni pohjustus, eli siis nythän ikään kuin vaikuttaa niin, että Biden on niin kuin, nyt niin kuin laittamassa Kiinaa koville, no siis sehän on selvä homma, että Bidenhan ei niin kuin päätä yhtään mitään, että sehän on täysin niin kuin sätkynukke, joka just pystyy toimimaan julkisuudessa jotenkin, niin kuin te huomaa, niin ei kauhean hyvin siinä edes. Mutta ikään kuin nyt esitellään tilanne, että niin kuin Kiina ja USA olisi jotenkin napin vastakkain ja joku sota olisi niin kuin tulossa. Tämä nyt tietenkin johtaa enemmän ja enemmän ajatukseen siitä, että tämä on vaan peliä. Koska nyt kun laitetaan tuo Bidenin video, niin se on erikoista, koska viimeiset tyyliin 20 vuotta Biden on jatkuvasti vaan kehunut, kuinka hieno maa Kiina on. Ja katsotaan tämä insertti tässä välissä. China is not our enemy. I believe then and I'm even more convinced now that a rising China is an incredibly positive development for not only China, but the United States and the rest of the world. It is in our self-interest that China continue to prosper. China is a great nation, and we should hope for the continued expansion. We want to see China rise. A rising China can be a significant asset for the region and the world. China is going to eat our lunch? Come on, man. They're not bad folks, but guess what? They're not competition for us. China's not our problem. We can help them with some of their problems. China's not a problem. The idea that China is going to eat our lunch.
is bizarre. And so what are we worried about? We talk about China as our competitor. We should be helping. Do you think in retrospect that you were naive about China? No. Niin, se olikin mielenkiintoinen video sitten. China, eikä launch. China, mikä se on? China man. Joe, China. Pitäisikö meidän maanjärjestys laittaa tässä nippuun ja sen jälkeen siirrytään 5G? Nopeasti 5G:n puolelta lopetetaan. Meillä on, mitäs paljon meillä on aikaa? 12 minuuttia aikaa. Niin, kyllä meillä aikaa on. Kattokaa nyt tuota Ilkkaa, kun se yrittää koko ajan päästä pois tästä. Meillä on aikaa. Pitää arvostaa katsojien aikaa. Pitää arvostaa katsojia ja tiivistää. Mä luulen, että katsojat on ihan liekeissä. Ne olisi varmaan ihan mielellään tuolla vähän pidempäänkin. Joo, mutta siellä oli se video. Sulla oli ehkä legendaarisin, kaikkien aikojen legendaarisimman salaliittoteoreetikon ja tunnetuimman Alex Jonesin Infowarsista. Olet poiminut 5 minuutin analyysin tästä. Jutun tästä, siis tästä Turkin maanjäristyksestä ja näin. Mun mielestä jos, no Infowars on tietysti Infowars, siitä on, voi olla monta mieltä, se on tietysti tosi iso media, että me ei voida kieltää sitä, että puhutaan siis niin kuin todella merkittävästä mediasta USA:ssa, vaikkakin onkin todella pitkälle mustamaalattu, ja voi sanoa, että tämä on ikään kuin tämmöinen foliohattujen pää tavallaan, niin kuin oikeastaan voisi sanoa, että siitä on kaikki vaihtoehtoiset lähtenyt tavallaan sitä, koska Infomars nousi niin isoksi, niin kaikki huomasi, että hei, hemmetti soikoo, että niin kuin, tässä on ideaa. Ja on niin kuin yleisö, ja siitä paljonhan, siis kun katsoo niitä, mitä löytyy vanhoja Alex Jonesin klippejä, niitä katsoo nyt, niin nämä on päivänselvää, mutta se on tietysti lausunut ne asiat 20 vuotta, 25 vuotta. Tämähän on yleinen meemi, että Alex Jones was right, koska se on niin kuin ainoa asia, mistä hän on ollut ikään kuin väärässä, tällainen niin kuin ollut tämä, mikä se oli se? Mistä tuli tuomio vai? Sandy Hookista, ja sitten tietysti siitä ei voida edelleen olla mitä mieltä vaan, mutta Sandy Hookista hän sai kuinka monen miljardin vahingon korvaukset, mikä on siis tämä mahdoton maksaa. Elikkä näin, mutta mun mielestä tämä juttu on sinänsä hyvin tehty. Tässähän ei niinku väitetä sinänsä mitään, vaan tuodaan asioita esille, mikä on mun mielestä just oikeata journalismia siinä mielessä, että niinku pitää tuoda asioita esille ja jättää kysymykset auki ja antaa ihmisten pohtia niitä. Niin, ja ei olla itse esittämässä mielipiteitä, vaan näyttää kumpikin puolia asiasta, ja jos niitä on enemmän, niin kaikki. Okay. Katsotaan, minkälainen tämä. Nearly 20,000 people have been confirmed as dead since the February 6th earthquake in Turkey and Syria, a devastating catastrophe to say the least. But many have been speculating about the timing of the earthquake, even suggesting that HAARP technology was used to trigger the quake using powerful frequencies that can vibrate the earth. This technology is real and can certainly be used to create earthquakes. However, how did a Dutch seismologist predict the Turkey earthquake 3 days earlier? On February 3rd, Frank Hoogerbeets tweeted, quote, "Sooner or later there will be a magnitude 7.5 earthquake in this region, south central Turkey, Jordan, Syria, Lebanon." The accompanying photo shows the exact region where the quake took place. How did he know that? Is he a part of the New World Order's HAARP operation? Apparently, he drew this conclusion by monitoring geometry between celestial bodies, because large objects such as the moon can shift magma beneath the Earth's crust, thus creating an earthquake. He also predicted that, quote, "aftershocks will continue in the region for some time." This prediction came true as well, not only for the affected region, but all over the world. On February 6th, the same day as the Turkey quake, the strongest earthquake in 40 years hit Buffalo, New York. And in Indonesia, an earthquake hit on February 9th, 3 days later, toppling buildings and killing 4 people. According to seismologist Tyler Metcalf, the big earthquake quakes in Turkey have likely led to destabilization of fault lines across the world. There could be many earthquakes in many areas across the world over the next few to several days. His conclusion is based on a research paper published in 2018 titled, "Earthquakes Can Systematically Trigger Other Ones on Opposite Side of Earth."
So, are earthquakes going to continue triggering each other, one after another, until they build into a climaxing megaquake? Or is clandestine technology like HAARP being used in an act of weather terrorism, where the consequential earthquakes are just collateral damage from the New World Order's targeted quakes? Either way, if you live near a fault line, it's time to prepare yourself for the extremely likely possibility of an earthquake. Seismologists aren't the only ones predicting earthquakes. As we know from scripture, widespread earthquakes were predicted by Jesus as a sign of the end of the world. For nation shall rise against nation, and kingdom against kingdom, and there shall be famines, and pestilences, and earthquakes in diverse places. All these are the beginning of sorrows. This is Brian Wilson with InfoWars.com.